Hei, mä oon Katja Jaskari. Terve, mä oon Maria Katajavirta. Tervetuloa kuuntelemaan podcastia. Tämä podcast on osa DIKO, digiosaamisen kehittäminen Etelä-Pohjanmaan PK-yrityksissä hanketta. DIKO-hankkeessa kehitetään eteläpohjalaisten mikro- ja PK-yritysten sekä näiden henkilöstön digitaalista osaamista. Rahoitus on Euroopan unionin sosiaalirahastosta. Ja toteuttajina ovat Seinäjoen ammattikorkeakoulu ja Vaasan yliopisto. Kerrotko lyhyesti yrityksesi taustaa ja esittelet samalla itseäsi? No, mä oon Marjo Viita-Aho-Tohni ja Mattokutomon Mallasta. Meillä on melko uusi tämä yritys perustettu vuonna 2021 ja me ostettiin kyllä tämmöinen parikymmentä vuotta toiminut mattokutomo ja jatketaan sen toimintaa ja halutaan valmistaa kotimaisia suomalaisia mattoja myös tulevaisuudessa ja tarjota niitä asiakkaiden saataville. Mattokutomo mallalla meillä on vasta verkkosivut ja sitten sähköinen taloushallinto on käytössä. Sieltä löytyy esimerkiksi sähköinen laskutus ja sähköinen laskujen vastaanotto, ja ne on kirjanpitotoimiston järjestelmässä. Meillä on nyt tämmöinen ensimmäinen versio verkkosivuista olemassa, ja tarkoitus on nyt sitten myöskin tehdä oma verkkokauppa tänne mallalle. Meillä on olemassa myöskin tämmöinen sisaryritys kuin Karvala Oy, ja siinä meillä on kotimatto myymälä muun muassa tuolla Seinäjoella, ja siellä on sitten verkkokauppa, ja näitä mallankin mattoja sieltä kyllä toki nyt jo löytyy. Meillä oli tämä verkkokauppa olemassa kyllä jo ennen koronaa ja se olikin tosi hyvä, että se oli olemassa, kun aika monethan sitten alkoi käynnistämään verkkokauppoja, niin esimerkiksi meillä tämä, joka on tehnyt nämä verkkosivut, niin oli kovin työllistetty niihin aikoihin ja olisi varmaan kestänyt aika pitkään ennen kuin ne verkkosivut olisi ehtinyt sitten käyttöön asti valmistua. Sitten on Facebookissa oltu ja jonkun verran Instagramissa, mutta sitä meille on tullut nyt kyllä lisää sitten näitä sosiaalisen medioiden aktiivisuutta ehkä voisi sanoa. On myöskin Pinteresti ja LinkedIn, ne ehkä vähän niin kuin taustalla enemmänkin. Ja tämmöistä niin kuin Googlen hakusana mainontaa me käytetään ja toki sitten toi hakkuukoneoptimointi on pyritty tekemään sinne sivustolle. Oletteko te seurannut sitä, että onko ne mainokset, tavoittaako ne niitä kohderyhmiä, keitä te tavoittelette? No, jonkun verran seurataan ja pyritään jollain tavalla pysymään niissä käyrissä mukana ja vähän katsomaan, että mikä toimii ja mikä ei. Mutta toki tuossa olisi paljon parantamisen varaakin, että sais vielä tehoja irti enemmän tästä seurannasta. No sitten jos mennään hetki taaksepäin sinne koronan alkuun, niin tuntuuko siinä, että se mahdollisti semmoisen digiloikan ottamisen? No kyllä varmasti ainakin näissä sosiaalisen markkinoinnin medioissa tuli semmoinen vähän niin kuin pakollinen digiloikka, että kyllä niitä alettiin sitten käyttämään aktiivisemmin ja on pohdittu toki eri vaihtoehtoja sitten enemmän ja jotenkin on sitten päädytty näihin nykyisiin, kun meidän kohderyhmä on kuitenkin ihan tämmöiset vähän aikuisemmat ihmiset, ei ihan nuoret niinkään suoranaisesti, niin Facebook vielä toimii tässä meidän kohderyhmässä aivan hyvin. Ja Instagram nyt alkaa olla myös semmoinen, mitä monen ikäiset paljon käyttää, että siellä esimerkiksi TikTokia ei ole ainakaan vielä tullut meille niin kuin näihin markkinointikanaviin mukaan. Oletteko te laatineet strategiaa niistä kanavista? Joo, kyllä meillä nyt on niin kuin semmoinen raaka versio tai tämmöinen karkea versio näistä kanavista ja niiden käytöstä. Ja sitten välillä aina on niin kuin päivitetty semmoista vähän tarkempaakin strategiaa sillä lailla muutaman kuukauden verran, että mitä postauksia vaikka tehdään milloinkin, minkä teemaisia ja aiheisia.
tehdään, niin, niin pyritään sellaista aina sitten tekemään myös, mutta tuommoisella karkealla tasolla nyt sitten on ehkä tämmöinen kanavastrategia ja muuta, että niissäkin on aina parantamisen varaa, toki. No miten te olette yrittäjinä kehittänyt omia digitaitoja? Näistä teillä on useampia kanavia käytössä. Osallistumalla koulutuksiin ja erilaisiin hankkeisiin, niistä on tullut hyvää tietoa ja osaamista niin kuin näiden kouluttajien ammattitaidolla. Ja testaamalla ja kokeilemalla aika paljon. No yksi tehokas opettaja on myöskin nämä omat lapset, jotka sen ikäisiä, että he käyttää paljon näitä kanavia, niin heitä aina sitten kuulee uusista kanavista ja myöskin oppii paljon niiden käyttämisestä ja voi aina vähän konsultoida sitten heitä. Ja googlaamalla kyllä sitten aina kanssa löytyy, jos joku asia on, mihin justiin nyt tarvii tietoa, niin kyllähän se Google aika usein on sitten ensimmäinen, minne kirjoittelee niitä hakuja. Oletteko te ostanut ulkopuolisilta ammattilaisilta näitä digipalveluita? No kyllä aina toisinaan on tullut tämmöisiä tarpeita, että on sitten otettu vaikka johonkin tiettyyn asiaan ulkopuolinen tekijä tai on tehty jotain kampanjakokeilua joskus jonkun ulkopuolisen tekijän kanssa ja opittu siinä sitten aina itsekin. Jos palataan sinne koronan alkupuolelle ja nyt verrataan tähän päivän saakka, niin huomasitteko te asiakkaiden ostokäyttäytymisessä muuttumista? No kyllä. Enemmän ihmiset tuli kivijalkaan tai silloin ennen koronaa ja vähemmän niin kuin varsinkin paikallisesti niin verkkokaupasta meni tuotteita, mutta kyllä nyt niin kuin sit koronan aikana ihan selvästi ihmiset kävi vähemmän kivijalkamyymälässä. Se tietysti nämä rajoitteet kaikki oli. Ja sitten myöskin vanhemmat asiakkaat, jotka silloin on jäänyt pois kivijalkamyymälästä, niin heitä ei vieläkään samassa määrin ole palannut kuin mitä on ollut ennen koronaa. Mutta verkkokauppa on sitten vastaavasti kasvanut, että jos ei verkkokauppaa olisi ollut sitten korona alkoi, niin olisi ollut aika iso ongelma, että millä korvata se kivijalasta pudonnut myynti. Että se oli siinä tilanteessa kyllä tosi tarpeellinen ja hyvä olemassa. Lähdittekö te muuttamaan siinä sitä markkinointia vai miten ihmiset löysivät sen verkkokaupan? Yllättävää kyllä, vaikka meillä tehdään sitä Googlen hakusanamainontaa, niin orgaanisesta hausta tulee enemmän porukkaa. En tiedä sitten, onko ihmiset huomannut, että eivät klikkaa sitä mainoslinkkiä, vaan sitten menevät vähän alemmas ja klikkaavat vasta sitten siellä perässä tulevia niitä maksuttomia linkkejä, mutta kuitenkin orgaaninen tämmöinen sivustolle tuleminen on niin kuin isompi kuin sitten sen maksetun mainonnan osalta. Se on tietysti yksi asia ja kyllä niin kuin tämmöistä Facebook-mainontaa on tehty enemmän, jonkun verran Insta-mainontaa siinä sivussa. Ja ehkä ne postaukset säännöllisemmin ja tasaisemmin, niin se varmaan kans lisää kyllä sitä näkyvyyttä ja niissä uutisvirroissa olemista, niin sitten varmaan ihmiset löytää helpommin sitä kautta. No miten korona, onko se vaikuttanut asiakkaiden ostokäyttäytymiseen? No varmaan se lisääntyi ainakin, että entistä enemmän meillä käyvät kivijalkamyymälässä käyvät asiakkaat oli jo ennestään etsinyt tietoa netistä. Nyt toki sitä aikaisemminkin tapahtui, mutta kyllä se niin kuin lisääntyi sitten, että ihmiset oppi käyttämään enemmän verkkoa ja myöskin niitä verkkokauppoja ja verkkosivustoja siihen tiedon hakemiseenkin, että vaikka tulivatkin sitten myymälään, niin kuitenkin sitä oli jo selattu entistä enemmän sitä nettiä ja haettu sitä tietoa ja alustavasti ehkä jo niin kuin jonkunlaista valinta-aihiota ostettavasta tuotteesta tehty. Minkälaisia digitaalisia tai muita kanavia te käytitte ennen koronaa markkinointiin ja onko ne kuinka samat edelleen käytössä?
No kyllä ne on ollut käytössä jo aikaisemmin ennen koronaakin, mutta ehkä toi Insta varsinkin lisääntyi sitten koronan alkamisen jälkeen, että se ehkä oli pienemmässä roolissa ennen. Ja sitten samatin toi Facebook on ollut olemassa aikaisemminkin, mutta sitäkin käytetään kyllä säännöllisemmin ja aktiivisemmin näissä postauksissa kuin ennen koronaa. No todennäköisesti nyt ainakin toistaiseksi nämä olemassa olevat kanavat jatkuu, ja kyllähän sitten täytyy aina seurata, että tuleeko uutta ja miten nämä uudemmat kanavat nykyisistä olemassa olevista kehittyy, että alkaako vaikka meidän kohderyhmät enemmän sitten käyttämään niitä, saako heitä tavoitettua uusista kanavista entistä paremmin tai jotain tällaista, että ihmisethän tietysti myöskin niitä kanavavalintojaan välillä muuttaa ja ottavat uusia käyttöjä, vanhat kanavat välillä sitten vähenee, niin, tai niiden käyttö vähenee, niin toki tällaista seurantaa täytyy koko ajan sitten tehdä ja miettiä sitä, että miten jatketaan ja otetaanko uutta valikoimaa ja jätetäänkö jotain pois. Mutta tällä hetkellä näyttää siltä, että Facebook ja Insta on ne meidän edelleen ne sosiaalisen median pääkanavat. Onko teille tarjottu uusia palvelukokonaisuuksia? Tarjonta on kyllä lisääntynyt, että niitä yhteydenottoja eri toimistoista tulee välillä, saattaa tulla useampi viikossa, mutta sitten toki taas on aikoja, että on hiljaisempaa ja rauhallisempaa sillä sektorilla, mutta kyllä sitä tarjontaa kyllä on ja sitä aika monet kyllä myöskin tarjoaa, että välillä jopa niin, että melkein kun kuulee ensimmäisen lauseen, niin ajattelee, että aha, ei taas näitä, että jopa välillä väsymiseenkin asti. Mutta toki aina välillä niitäkin täytyy miettiä, että onko syytä ottaa taas joku päivitys. Ja sillä lailla pienelle yritykselle ehkä on kätevämpää ja joustavampaa, koska itsehän ne täytyisi kuitenkin ensin katsoa, että mitä postataan, niin melkein se jo postaat siinä samassa ajassa, kun sitten sitä postausasiaa alkaa jollekin ihan vieraalle ulkopuoliselle tekemään niistä jotain suunnitelmaa tai muuta. Onko vielä jotakin semmoista, mitä haluaisit yhteenvetää tai kertoa? En tiedä. Tässä oli nyt tämmöistä aika paljon niin kuin myynti- ja markkinointiaiheista, että tokihan digitalisaatiota sitten meillä varmasti täällä Kutomolla kehitetään tänne tuotannon suuntaankin ja tulee noita varastonhallintaa ja erppiä ja tällaista jossain vaiheessa käyttöön, että vielä ollaan menty nyt näillä vähän yksinkertaisemmilla tilaussysteemeillä. Toiminta on kuitenkin vielä niin paljon pientä, että pärjätään näillä, mutta toivottavasti kasvamme ja tarvitaan sitten tätä digitalisaatiota myöskin tällaiseen suuntaan, mutta näillä nyt edetään. Joo, tässä oli meidän kysymykset ja kiitoksia sulle oikein paljon. No niin, kiitoksia. Kiitoksia paljon. Joo. Hei hei. Joo, kiitos. Moi moi. Heippa, moi.